Nyt ollaan bussilla menossa Bilbaoon. 1,35 maksoi noin bussi tästä matkaparkista tuonne Bilbaon keskustaan. Eiköhän me katsota sitten, mitä päivä tullessaan tuo. Ollaan aika korkealla tällä hetkellä. Bilbo Bus. Katsotaan, minne joudutaan. Mennään tuonne rantaan kävelemään, siellä on mukavaa. Mielenkiintoisen näköisiä taloja. Tämä Bilbaon halkivirtaava joki on nimeltään Nervión River. Tiedä sitten miten se lausutaan, mutta näin se kirjoitettiin. Komen näköistä taloa. Nyt me mennään tuohon vanhaan kaupunkiin hiukan katselemaan vanhan kaupungin kujia. Ja kirkon pihallehan sitä taas jouduttiin. Siinä se on. Komea katedraali. En tiedä, käydäänkö sisällä, katsotaan. Ja mukava tämmönen piazza. Vai onko se tori? No niin, nyt rupes kellot soimaan. Kenelle kellot soivat? Marita sai jäätelön. Ei sen puoleen sain minäkin. Tämmönen sitruunanmakuinen, erittäin hyvänmakuinen jäätelö. Syödään nää tässä jossakin. Haetaan penkki ja istahdetaan. Täällä on näköjään joku juoksukilpailu. On niin kuuma ilma, ettei viitti osallistua. Se on laskuvesi näköjään nyt. Taivasta kohti se kurkottaa. Mikä lie hämähäkki siinä? Kai se jonkinnäköistä hämähäkkiä esittää. Aika oudo ja pelottavan näköinen. Pientä välipalaa tähän puiston penkille tultiin syömään, kun ei ollut enää pöydissä tilaa. Maritalla on siinä rommi, kola ja mulla kalja. Ei kun Maritalla ei ole siellä rommia, siinä on vaan kolaa. Vähän oliiveita ja tuommoinen pieni sandwichin palanen. Tällä pärjää sen verran, että löytää jonkun ruokapaikan. Ei sitten käyty tuolla Guggenheim-museossa. Ei se käytiin tuossa sisällä, mutta todettiin, että ei se näyttänyt niin kiinnostavalta paikalta. Ja Marita varsinkin oli sitä mieltä, että sinne ei nyt mennä. Mennään juomaan. Sisään tullessa jo, niin ajattelin.
Se ei ole mun paikka. Ajaa. Joo. Eli jätettiin nyt Guggenheim sisältä sitten tutustumatta. Mutta ostin mä sieltä komeen teepaita. Täytyypä oikein näyttää. Täällä on hieno teepaita monille. En vitsi avata sitä tässä, mutta näette sen sitten päällä jossakin vaiheessa. Siinä on kissa tehty ruohosta. Aika mahtavan näköinen. No jotain kivaa, Guggenheimissa oli täällä ulkonakin näköjään. Näyttää siltä, että Halloween on tulossa. Lämpö tuntuu riittävän kyllä tällä hetkellä. Tämmönen kukkaloistoa täynnä oleva aukio löytyi meidän edestämme. Paljon ei jäänyt käteen, mutta jotakin. Vilma on tosiaan siellä Guggenheimin museossa ei käyty, kun Marita sanoi heti sisään tullessa, että tää ei ole semmoinen paikka, mistä hän tykkää. Eli sitten me vaan käveltiin, istusteltiin, syötiin jäätelöä, juotiin kahvia, juotiin olutta ja välillä maisteltiin vähän oliiveja. Ja mukaan meille tarttui tältä reissulta 4 kappaletta teepaitoja ja ne tuossa voi näyttää vielä iltasella, minkä näköiset me ostettiin. Ja niin, matka tuli tehtyä. Viiskas lähtee jatkaa matkaa. Ja sitten Bilbao-päivän päätteeksi suoritetaan pieni teepaitanäyttely. Eli laitetaan vähän teepaitoja näytille, mitä osteltiin tuolta Bilbaosta. Ja ensimmäisenähän tulee tietysti Guggenheimista hankittu teepaita isännälle. Eli ja sitten tää olikin viimeinen, jonka minä sain. Sen jälkeen seuraavat tulee vaimolle. No niin, siinä on tämmönen Van Goghi. Oikein siisti, kaunis paita. Kiva kuvio. Ja sitten seuraavana sieltä tulee tämmönen teepaita. Myöskin vaimonen You are one ride away from a good mood. Mitäköhän se tarkoittaa? No, kukin ottakoot selvää. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, vaimo osti itselleen tällaisen kauniin paidan. Joo. Oh.